Ilmeisesti on perjantai-varustukset kunnossa, kun on vaan pelkkää porkkanaa, ja niin pitääkin olla, ettei sentään hairahdu semmoisille, mitkä ne on, epäterveellisille poluille. Mä halusin vaan ilmoittaa teille, että uusin... Fuck, tää menikin yllättäen huonosti. Halusin vaan ilmoittaa teille, että uusin Spotify-soittolista on nytten jaossa. Ja mä näin tosi paljon vaivaa sen kanssa, joten se oli vaan se juttu, minkä mä halusin tässä ilmoittaa. En juuri muuta. Niin siis halusin vaan ilmoittaa ton Spotify-soittolista hommelin. Ja et ensi kuussa on hammaslääkäri, joten pääsee taas World of Pain-meininkeihin. Joo, ei muuta. Käykää tsekkaa se Spotify-soittolista ja kertokaa sitten mietteitänne. Mä en ole valinnut sitä silleen mitään tiettyä genreä silmällä pitäen. Ne sattuu vaan olemaan semmosia kappaleita, jotka tällä hetkellä enemmän tai vähemmän kolisee. Mut joo, ei tässä muuta. Yritän keksiä taas jotain järkevämpää videoa sitten lähitulevaisuudessa toivon mukaan. Ei muuta kuin rauhallista perjantaita ja tulevaa viikonloppua kaikille. Ja me nähdään taas jossain muodossa. Jollain kanavalla. Moikka!